Morjesta vaan. Täällä ollaan taas peilikuvana ruudussa. Aina joka kerta muistetaan kysyä, että miksi kuva on peilikuvana. Niin heti tässä selitys siihen, että tää sen takia, kun ottaa selfie kameralla tämmösen videopätkän, niin se tulee automaattisesti peilikuvana. Koska se on vähän niinku kuin peilistä kuvaisu. Niin, se olisi hankala toisinpäin kuvata, kun ei tiedä mitään kuvaa kuin ei. Niin, juuri näin. Niin semmonen. Mutta ollaan tässä kotimatkalla pikkuhiljaa tonne Kangasniemen suuntaan lipumassa. Ja meillä on oikeastaan niin nuottivihko. Meillä on nyt kaksi nuottivihkoa. Ei ole ihan täynnä kummatkin, mutta että kahdella nuottivihkolla on nyt niin mahdottomasti piirretty kuvioita ja merkkejä. Ja välillä vähän uudempiakin koukeroita tullut sinne ja välillä sitten niitä vanhoja tuttuja. Että keksitään, mitä ne vielä tarkoittaa. Niin, se varmaan selviää tässä seuraavan kahden päivän aikana, mitä ne tarkoittaa. Onko Matilla kommentteja tästä päivästä? Annahan palaa. Ihan. Kyllä on haastava tiesto, mutta täytyy sanoa se, mihin pää jäi niin kuin jo ensimmäisenä siihen, miten hankala se oli nuotittaa. Sillä tavalla ainakin mulle se oli hankala nuotittaa. On kyllä sitä ylös-alasmenoa ja sitten kääntyy ja näin poispäin, niin on sit hankala hahmotella niitä mistä pitäisi mennä milläkin nuotilla. Mutta katsotaan. Tehdään sinne niin hyvä suoritus kuin pystyt. Niin. Mitä nyt saatiin paperille. Siellä merkkas paljon se toinen kierros. Niin kuin tuossa tarkastuskierros, että sinne tuli niinku eniten mitä ajettiin, niin tarkennuksia. Se oli vähän epävarma oli se ensimmäisen jälkeen ja sitten se oli kyllä paljon vähemmän epävarma sen toisen kierroksen jälkeen. Siitä jäi silleen hyvä mieli kuitenkin, että sinne saatiin niitä tarkennuksia niin kuin nyppyihin sidoja heittää ja semmosia. Kyllä. Se tuo meidän laatikko kuitenkin, niistä voi lähteä semmosesta keventävästä nykyistäkin ihan, jos ei siihen yhtään sidottaa muuta, niin siinä on kyllä kevätjuhlat valmiin. Kyllä. Ja Harju oli kyllä, mitä niinku muistaa viimeksi, kun on sitä ajettu ja nuotitettu, niin täytyy sanoa, että kyllä pari napsua haasteellisempi nyt on tää uusi reitti. Perhana niin kapeita paikkoja on siellä, että on kyllä ihan täys tekeminen, että saa sihattua sitä reikää. Ykköstä joutuu jo varmasti ladassa. No ihan varmasti. Niin hitaita paikkoja tavallaan. Ja niin kuin ei pysty niin kovalla vauhdilla menemään, että se jaksa sillä kakkosella lähteä sitten. Niin. Sitten ja kun asfaltilla, niin sitä voi repiä kytkimellä. Tai voi. Niin. Voi. Oma aikansa voi kaikkea tehdä. Voi. Mutta me ollaan hyvin nopeasti ollaan siellä siivan toisella puolella sitten kahtelemassa kuin muuta. Ja niin, kyllä. Niin et se on vaan viettävä mieli siinä, että se on vaan koitettava se ykkönen aina saada sinne reikään tarkasti. Ja että silleen, että ei tulisi sitä härväämistä. Eikö joku, jos nyt ei tiedä, niin meillähän on ladassa se ykkösvaihe on käytännössä, se on niinku vitosvaihteen paikalla sillä tavalla, että pitää pakkiluko taakse päästä, eli vaihekeppiä pitää painaa alaspäin ja sitten tarjota sinne vitosen loveen, niin siellä on niinku ykkönen, niin sen takia me puhutaan tästä, että ei tarvii sitä ykköstä käyttää, kun se on oikeesti hankala. Käytännössä se menee suurimmassa aina neloselle. Niin, siinä on just se, että se menee väärää reikää kiireessä, niin aina hankala tai aitokseen. Niin. Sellainen se on se ajatus tässä tämän ykkösvaihteen takana. Joo, ja sitten vielä kun se on se olevinnaan kiire ja hässäkkä siinä, vaikka meillä nyt ei oikeasti ole siinä, kun
siis siinä olisi aikaa ihan laittaa se näin. Mm. Ei siinä mitään, mutta kun on se kypärä päässä, niin kun kaikki pitäisi tapahtua siinä nanosekonnissa omasta mielestä. Niin, piti mennä jo. Niin, piti olla jo oikeastaan eilen. Niin, se sitten sakkaa se, että just se harju vaatii sitä niin paljon sitä keskittymistä ihan siihen, niin kuin meillä jo siihen vaihteistoon, että miten sillä mennään. Ja sitten kun siellä on yksi 20,000 silmäparia, mitkä katsoo sitä meidän tuijottaa menemistä, siinä tulee just se, että älä nyt vaan munaa. Niin, juuri näin. Mieluummin sitten antaa, missä se vaan kulkee, on niitä lyhyitä paikkoja, niin me vetää ykkösellä rajoitetaan vasta ja sitten täysjarru ja sitten taas. Ja missä nyt sitten, kun sitä on ihan turha sitä kakkosta ruveta lyömään semmosella 80 metrin matkalla. Mm. Ja sitten taas puottaa ykkösellä. Kyllä. Se menee sillä ykkösellä, kun vetää sinne. Ei varmasti niinku ajallisesti hävitä siinä minuuttia pitempään. Niin, mutta se on just sen harjun meille hankala. No niin, ahtaita ne paikat ja sitten kun mä ei voi asfaltilla repiä tuota autoa oikein niinku mielellään. Eikä se asfaltilla, kun se ei käyttäydy niin hyvin niin. Se auto kuin soralla. Se on ihan erilainen käytökseltä. Se on semmonen puskeva jukuri. Mutta nyt ei vielä tiedä. Ai no niin joo, sä sanot sen noin. Koska nyt on tullut ne uudet ohjausvarret ja ne pyöriä ja se geometria on paljon parempi kuin mitä se on ollut. Ja myöhän ei ole ajettu asfaltilla sen jälkeen. Niin ja sä tiedät miten se imee niin, kuule niin, se on. Veikee nähdä sekin, että kun no, se me jo nähdään se siinä ensimmäisessä neulan silmissä, mikä tulee vastaan sitä lähöstä, että rupeeko se puskemaan. Mm. Jos se menee niin, että kun ratista kääntää, se menee niin jouheesti, niin silloin se on hyvä. Kyllä. Että yksi mikä mulle jäi mieleen tuosta vielä tuosta harjusta sen verran haluan mainita, niin siellä on muutamassa paikkaa mennään, niin kun meillä on rytky merkitty nuotteihin, mutta me on käytännössä tommosia rotvallin reunoja, mistä mennään yli. Niin, ota korkein. Siis, tää meidän nuottiauton pohja otti kiinni yhdessä vaiheessa, kun mentiin semmosen yli. Niin, ja ei menty varmaan kuin 3 kilometriä tunnissa, sille ihan koitettiin hiipiä siihen. Niin, siitä saatte pikkasen näkökulmaa, että minkälaisia kanttien yli meidän pitäisi niin kuin mennä kilpavauhtia sitten, että niin. Ei voi ladalla kyllä tyrkätä sitä etupyörää siihen rotvalin reunaan ihan vaan niin kuin huolettomasti, että niin. Se on vaikea pätkä, vaikka se on lyhyt, mutta se on siis aivan törkeen vaikea. Että siinä on vaan ne realiteetit tavallaan ymmärrettävä, että vaikka miten koitetaan mennä ripeästi ja mutta meidän on vaan pakko ottaa niissä semmoisissa tietyissä paikoissa, ettei hölmöllä. Meillä on pitkä yö ehtiä ohjausvarsia siihen sitten ja vaihdella ohjaussimpukkaa ja muuta, kun niin. Kiskotaan ensin jarru päällä johonkin se lähtee se pyörä irti sieltä alatukivarsineen. Niin siinä on aina semmoisia pikkujuttuja, mutta yritetään mennä silleen viksusti sen. Mutta onhan se silleen, että on siinä nähtävää niin kuin yleisölle. On. Siellä tulee vaikka minkälaisia suorituksia ja varmasti on kyllä niissä betoniporsassa ja puitten kylissä jonkun verran automaalia ja puskurikappaleita tulee varmasti jäämään sinne, kun on oikein yrkkä kumaan. Kyllä. On, se on kyllä yleisölle, se on kyllä aivan siis makea paikka kyllä katsoa siellä. Ja on se varmasti sitten, kun oikeasti kun jos sen saa sattumaan niin kuin sillä auton kabiinissa, että kaikki natsaa kohdalleen, niin kyllä se varmasti on hieno tunne maalliselle tietää, että perhana meni muuten hyvin. Joo, kyllä. Niin se on. Mutta sen verran vielä tässä nyt sitten niin mainitaan näin videon lopuksi, että PTF Racingin Facebook-sivuilla on ehkä paras reaaliaikainen päivitys sitten meidän tähän kilpasuoritukseen. Yritetään joka pätkän jälkeen saada meillä
ajatus siihen, että nyt kirjuri niin sanotusti. Media vastaava. Media vastaava sinne, niin me yritetään saada infoa meidän median vastaavalle joka pätkän jälkeen. Me ei itse keritä kyllä kirjoittelee tai mitään laittelee. Mutta että jos meidän media vastaava informoisi siellä BTF Racingin Facebook-sivuilla sitten, niin joka pätkän jälkeen lyhyet kuulumiset, että mikä on meininki, niin suosittelen laittamaan sieltä niin sen seurantaa. Tietysti mä tiedän sen, että kun täällä pätkien varressa on porukkaa aivan sairaasti, niin nettiyhteydet on todella huonoja, että kuka näkee ja kuka ei sitten, niin, mutta että jos joku näkee, niin näyttäkää kaverille. Niin, kyllä. Tai kertokaa, että nyt ne on siellä siiman väärällä puolella. Niin. Ja vielä tähän sitten muistaessa, niin ketkä vaan penkalla on, niin puhelimetten tai kameroiden kanssa, niin ottakaa meidän matkasta videoa kautta kuvaa. Niin sitten innokkaammat voi vaikka sitten sinne, kun pystyy, niin Facebookiin niihin päivitysten alle laittaa kommentteihin niitä. Niin, suoraan sinne täkäilee kuvia sinne tai jotain videopätkää tai jotakin. Ja sitten videopätkistä puheen ollen, niin itse otan sitten vastaan kisan jälkeen, kunhan selviän tästä touhusta, niin sitten rupeen kyselemään, niin videopätkiä jos on, niin olisi tarkoitus tehdä taas semmonen koostevideo, mitkä on niinku yleisön kuvaamana, niin olisi makeeta sitten niitä saada käyttöön, niin minä kyselen niitä sitten tulevilla videoilla jollain sitten, niin saatais lisää materiaalia. Niin, ja se on kyllä hauska se meidän edellinen vetomiesreissu, kun se on tehty niistä yleisön videoista, niin se on kyllä hieno video. Kyllä. Pitäisikö minun linkittää se kuule tähän video alle? Minäpä kuule linkittää sen tähän video alle sen edellisen, niin jotain saman tyylistä vähän, että niin, ja kaikki ei kuitenkaan ole varmasti nähnyt sitä. Eikä tietenkään, ja joskus on ihan hauska sitten sitä katsoa, ja tosi hauska, kun annatte sen videon vaan pyöriä, niin sinne monesti saadaan vähän yleisön kommenttejakin taustalta tulemaan siihen videolle. Ne on aika hauskoja joskus. Joo, kyllä oma suola siinä. Joo. Mutta olisiko tää video tässä? Onko vielä kerrottavaa? Tää video varmaan tässä. Otetaan huomenna sitten aamukuulumiset, kun meillä on erilaiset renssit päällä ja toinen auto on siinä. Joo. Millä lähetään. Minäkin koitan tänne videopäivityksiä laittaa tänne YouTube-puolelle, mutta just niin kuin sanoin, nettiyhteydet on varmasti aivan tautisen tukossa. Että todennäköisesti tulee semmoinen tilanne, että en saa ladattua nettiä tästä omasta puhelimesta. Hirveitä videoita, mutta jotain lyhyttä, niin se voi mennä ehkä suht helposti. Niin, älkää kivittäkö viestin tuojaan. Niin, kyllä. Mutta nyt vielä. Vielä jotain. Kaikkia kiinnostaa kuitenkin paljon, kun tuli nuottiautoon kilometriin. Niin sanotaan, että tähän tulee varmaan semmoinen 1140. Joo. 1140 ei varmaan kaukaa siitä, mitä on ajettu nyt nuottiautolla tässä kahteen päin. Niin voin kertoa, että on ollut ajaa. Kyllä. Mutta on tää kyllä taas sen väärtikin. Ne on ne nuotit kuitenkin paperilla ja niillä mennään. Niin, niillä mennään. Ei niitä enää ruveta muuttamaan. Kyllä. Katsotaan sitten, kun mikäs laukaus sinne tuli huomenna ensimmäinen pätkä, että kun nostetaan kytkintä siellä, että miten se rupeaa taas menemään tuonne kypärän sisään se nuotti niin sanotusti. Kyllä. Ja miten se rupeaa paperilta irtoamaan puheen. Niin. Mut ei mitään. Kiitoksia tästä videoseuraamisesta ja seurailkaahan jatkossakin ja muistakaa laittaa kanava tilaukseen, jos ei ole vielä tilauksessa. Muistutellaan välillä siitäkin. Kysytte kärryillä, mitä touhut. Niin, melkoista touhut. Kyllä. Morjes!